Ja tehdään pikainen kalustoesittely, kun kaikkia kuitenkin kiinnostaa katsella komeita pulttilukkoisia kivääreitä. Eli tässä on mun tämän hetken pääasiallinen kisakivääri 6 PR-kaliiperissa Tikan 6,5-5 rakenneltu. Siinä on ACC:n Elite-tukkia. Sitten tällä hetkellä Jakin Foresti nokalla. En ole ikinä kisaa ampunut vaimentimen kanssa, mutta siihen pitäisi ruveta. Sitten siinä on päällä Saissin LRPS3 6-3-6 MDT, olikohan Elite jaloissa. Suurennusalue ei tarvitse olla noin iso, jos tuntuu, että vähemmälläkin pärjää. Itse ammun karkeasti tätä nykyään 20 suurennuksella suurin piirtein. Ja sitten oikeastaan jokaisen PRS-miehen tärkein apuväline, tukipussi. Kunnon tukipussi helpottaa elämää aivan järkyttävästi. Huonolla pussilla joutuu aika paljon enemmän painimaan niiden vehkeiden kanssa, niillä osuukin johonkin. Tässä itellä käytössä Drenger, merkkinen Deadlock-niminen pussi, lasikuula, tai tuolla lasipuhalluskuulalla täytettynä. Ja oon kyllä tykännyt. Niitä saa suoraan Drenger Precisionilta tilattua Ruotsista. Jos haet hyvää tukipussia itselle, niin tuosta sellainen löytyy. Tämän hetken paino taisi olla vaimentimella ja nyt kauden jälkeen vähän kevennettynä niin 9,7 kiloa. No niin, sitten kun kalustoa esittelyyn päästiin, niin kaivetaan toinen potilas esille. Eli on edellinen päätoiminen kisakivääri, 6,5 Creedmoore, Tikan TAC A1 niin ikään rakennettu. Samassa ACC:n Elite-tukissa. Kiikari on sama, Saissin S3, isompi malli. Tässä sitten nokalla toi MDT:n compbreakki säädettävillä yläreijillä, että se puhaltaa vähän sitä kaasaa ylöskin päin. Pitäisi pysyä vähän alempana tuo piippu sitten ammuttaessa. Ja tässä Auderen renkaat jalusta. Sitten tässä kokoonpanossa suurin piirtein, tähän valehtelisin 10,5 kiloa painoa. Ja tässä on Lotharin piippu, 29 milliä paksu, 25 tuumaa pitkä. Tuolla kangella siihen saa balanssin aika mukavaksi. Eli tää on tällä omalla pussilla molemmilla kivääreillä, niin se on tossa toisen ja kolmannen M-lokin välissä painopiste. Se on aika lailla keskellä tuota tukipussia. Niin silloin se pysyy siinä pussin päällä mukavasti ja ottaa rekyylistä koppia vähän paremmin kuin jos se olisi etu- tai takapainoinen.